Oi ai, tänään onkin sitten tällainen keli. Oho. Mennään tänne. Kostea on keli täällä. Nastat ralisee. Nastat ralisee täällä. Täällä tuota täysin sulassa. Sulassa. Ympäristössä. Kello on 8. Kukko huusi juuri vähän aikaa sitten. Olisi kiva muuten, kun olisi automaattinen kahvinkeitä, että laitettaisiin illalla päälle ja päivällä lähtisi käyntiin. Oho. Semmosta se on. Semmosta se on, kuulkaas, letunpaisto täällä. Kaksi korvaa näkyy siellä. Hei, älä vedä. Tää on niin kova tyttö vetämään tämä näin, että... Hei, äläs vedä. Heikompaa hirvittää. Saa sumunen päivä tänään. Saas nähdä, mitä tänään tapahtuu. Tänään mennään pisaralla pisimmät. Toivottavasti pääsee APClle. Tää vähän niinku nykii jo. Toivottavasti pääsen. Pääsenköhän mä perille? Pelottaa. Tällaista tää on, tää persaukisen elämä. Voisko tää nyt tarkentaa tän jotenkin? Häh? Miksei tää paska voi tarkentaa? Mikäs? Tällaista tää on, köyhän elämä. Nyt jos ei pääse mittarille asti, niin sit ottaa päähän. Nyt sitten ei lähde enää käyntiin tää vehe, kun joutuisi ammuttamaan tänne. Katsotaan, miten tää menee. Ei tätä voi päällä pitää. Ootellaan valojen vaihtumista. Ei tarvitsis enää montaa sataa metriä päästä. Siis sä kehotat menemään vaan tosta niin väärää kaistaa pitkin ja... Näin. Pääsisikö tuolta takaa? Tästä? Niin, kun se on lähempänä, kun tuosta liikennettä. Mennään niin. Tästä. Niin, sä oot sun lähempänä. Niin, tästä mennään nyt. Ja toivottavasti. Nyt on niin lyhyt matka, että nyt voi kantaakin sen dieselin. Suurpainepumppu. Se tekee kauhean paineen sinne. Sit kun se loppuu, niin se vaan niinku loppuu. No niin, ja sit auto tulee tosta. Mikä tämä nyt on sitten? Auto. Nyt muutama metri. Kyllä oli jännitys tähän. Nyt sammutetaan tää laitos. Oh, kato Jyskin. Oho. Sitten lähdetään apteekista hakemaan vähän insuliinia. Laskut on maksettu. Kyllä tää tästä. Korttia odotellessa. Nyt S-pankki pitää sen auki. Kukaan ei pääse ilmoittamaan sitä mitenkään suljetuksi. Eihän. No niin, nyt on sitten taas täällä tavara. 483,59 €. Kiitos veronmaksajille. Olisiko tämänkin summan voinut säästää, kun olisi pystynyt terveellisemmin joskus elämään? Mietin vaan sitä tässä ääneen, mutta meillä on viisaat päättäjät, jotka haluavat kansan ajaa tällaiseen ahdinkoon veronmaksajien kustannuksella. Sitten lähdetään laittaa pellettipoltin taas päälle. Lämpövastukset pitäisi saada tänne jonnekin. Lämpövastukset. Käydään katsomassa. Saadaanko näitä
Saadaanko me tätä päälle? Koitetaan huvikseen. Sieltä pitäisi lähteä. Siinä menee aika ennen kuin se nousee tuolta. Rapiseeko? Sä et jotain rapinaa kuulu. Jaksaako se nostaa? Lähti rapiseen. Tässä on tää moottori, mikä nostaa tätä. No. Rapises nyt. Sitten jotain papanaa tulee. Tää muutama kerran joutuu tekemään silleen, että niin kuin silleen, että kun tää 20 minuuttiahan tää nostaa tästä. Se ei aina välttämättä lähde nostamaan sitä. Kyllä se nyt ainakin rapina kuuluu. Ei sinne kyllä paljon ole mitään tullut. Eikö tää ole kiinni? On se kiinni. Toivotaan, että se lähtee nostamaan. Kyllä se nyt vähän. Nyt lähti tulemaan. Tää pitää vaan saada. Pitää vaan saada jättää yhteen. Nyt tämä kuulostaa hyvältä. Lämpöä ja läheisyyttä ihmiset. Tällaisia tää tulee lähteä. Nää. On muuten vähän erilaisia papanoita kuin viimeksi. En tiedä, nääkin on mennyt tällaiseksi säästeliäiksi. Nyt se vähän vetää sitä siellä, näettekö? Nyt se rupesi tulee kunnolla. Nyt se veti sinne taas vähän sen. Kohta se varmaan sytyttelöö sen. Testin luonut. Nyt se tuverttelee niitä tassia. Nyt alkoi kuulostaa siltä, että nyt se tulee kunnolla. Mä vielä varmistan sen, että se syttyy. Saadaan sitä lämpöä ja läheisyyttä tänne. Nyt kuulostaa hyvältä. Nyt se sytyttää. Nyt se lähti sytyttämään. No eiköhän tää tästä kuulkaa. Ja vähän puhallusta. Kohta on lämmintä. Kohta on taas pannu kuulkaa kuumana. Pannu on kuumana. Täällä on sit varalla kyllä toi öljynpolti, mutta sitä pidetään tarkoituksella aika pienellään. Sen verran pienellään vaan, ettei paikat jäädy. Joku sanoi, että lämminvesivaraajaan saisi kans lämmitysvastukset. Mihin tänne laitetaan? Sehän on toi putki. Eiks toi? Eikö tää putki oo se, mikä lähettää? Tosta. Se menee tonne, mutta mihin ihmeeseen? Eihän tota kautta pysty lämminvesivaraajasta mitään vastusta pyörittää, vaikka se tulee kyllä tohon samaan. Toihan ottaa tota vettä. Jaa. Mistä se tulee takaisin?
tosta tulee, tosta menee. Mikä tää on oikeesti? Onks tää niinku paluu? Mä en tiedä. Joku viisaampi saisi nyt ruveta neuvoa, että minne täällä pitäisi ujuttaa. Siis tähänhän se pitäisi tähän välikköön saada, mutta milläs tohon välikköön mitään saat? Tai periaattees kai. Ei tähän ei voi laittaa, kun tää taas sulkee tän kierron tähän. Mä en ymmärrä ihan tarkkaan ottaa, miten tää menee. Sen mä tiedän, että tosta lähtee lämmintä. Vai onko se toi? Siis täällähän on pakko kiertää, tosta joko lähtee ja jostain tulee. Ja tota... En mä tiedä kyllä tää on. Mut tänne pitäis saada sähkölämmitys tarvittaessa. Tosin en mä tiedä, onko se halvempaa vai kalliimpaa, mut jos sitä pörssillä lämmittelis silloin, kun... Se on erityisen halpaa, sehän pitää tietysti tarkkaan laskea, että mikä on pelletin lämmitysarvo kilowatille ja miten paljon sitten sillä sähköllä lämmittäminen maksaa, että missä kohtaa se kannattaa ylipäätään sähköllä pyörittää. Kyllähän tämän tarkaksi on tämä homma mennyt. Niin kuin ihmiset tiedätte. Että varmaan on lukenut uutisia, nyt pitää huilata vähän. Jatketaan taas. Rankkaa on elämä. Tänne patinaan on tullut jo joulukuuset ja kattokaa, tienausasu 9 eurolla. Pitäisikö lähteä tienaamaan? Eiks tää ole sellainen asu, että se on aina 50 per kierros? Niin, kyllä. Tässä olisi ihan hyvä kyllä. Kyllä sitä tosta tulisi varmaan tosta sijoituksesta äkkiä fyrkat takaisin. Niin, sais takaisin. Niin. Tällaiseksi mitäs täällä olisi ostettava? Jotain halpaa. Täällä ei oikein mitään halpaa enää. No jotain sattumia saattaa olla. Mitä? Mä käyn katsoa, onko täällä... Miltä tää näyttää? Pesukone olisi täällä 60. Tossa olisi halpa TV. Miksi? Miksi on vaan 20? Mikähän mato tässä on? Toi on vinossa. Sonista 25 euroa tollaisesta vanhasta. On liikaa. Panasonicki. Antenni. HD Ready. Nyt täytyy muuten katsoa, että mahtaaks nyt jumaliste olla T2 virit. Onks oikeesti T2? Ei varmana oo T2 täällä. En usko, että on. Ei varmaan oo. Tämähän voidaan julkistaa vasta perjantaina. Ettei kukaan viettät lampuun. Jos perjantaina tää on tässä, niin tää lähtee meidän matkaan. Tällainen ihana lentokoneen lampu. Kato nyt, siinä olisi Volvo tarjolla. Mm. Kato, siinä olisi nuolia. Paljon tuossa Skodan hinta on. Minkä? Skodan. Tämä? Skoda. Tämä on punainen. Niin. Sen saa halvalla, 850. Paljon se Tsutsukin hinta on? Se on jo 3100. Mm.
tää olisi tää 850 meidän bussille, just sopiva hinta. Ai kun se on niin söpö. Niin söpö olis tämä tämmönen vähän viejä. Tilaa on... Itse asiassa täällä on nyt aika paljon tilaa. Kyllä sinne mahtuu. Koirat mahtuis sinne taakse. Siellä olisi ihan hyvin tilaa kahdelle koiralle. Ai että. En mä tiedä. Eikä toi nyt mikään huono auto varmaan oo ajaa. Ois parahaa. Mitä rakkaani? Sun lähtee tänään tukka. Ei lähe. Lähtee. Ei lähe. Lähtee. Ei mun tukka ei lähe mihinkään. Lähtee. Miten sit lankaa? Saas mä valittaa kirjaa siitä päätöksestä. Et. Sut lähtee kans karvat. Niin. Karvat lähti! Nyt se sitten syttyi se kolmas maailmansota. Missä se menee? Tuolla. Ei se nyt tarkentanut oikein. Helikopteri siinä menee. Jonnekin se menee siinä. En tiedä minne se menee. Kattokaa vaikkapa. Itti. Ihan on kauhea muuten saada tää kuva. Ei onnistu. Siellä se menee. Näettekö siellä? Menee helikopteri. Ihmeellinen laite. Mitähän täällä oikein tapahtuu? Tää on niinku... Ampuuks se vaan? Kyllä tuo pelottavaa on, kun tollasii tuolla lentäneen. Ei se nyt niin paha oo. Eihän. Ei se niin paha ole. Ei se niin paha ole. Ei oo paha. Ei se paha ole. Ei se paha ole. Ei se sinne mene. Pitää laittaa vanha takaisin. Räjäyttää. Räjäytetään paikka. Ei mennyt vieläkään. Ei meni. Menikö? Fox. Fox. No. Miksi Fox on? Fox? Alapuoli. Hyvä puoli Tom. Paljon se tuli? No niin. Ai 3 kilon poksa? Joo. Hyvä. Eihän me mitään nollapyörää täällä kumminkaan saada. Ei saadakaan. Miksei saada? Mä jaksan tehdä. Laitan nyt nollapyörä sinne johonkoon. Katsotta. Nolla pitää saada. Ei tuu muuten elämästä mitään. Paljon vonkuu painaa. 20-20. Sehän on niinku vähän 20 seteleitä kumminkin puolella. 20. Pok. Nolla pyörä. Nyt vitosen painoa sinne. Tälläkö mä nyt sitten ihan oikeesti ajelin 1000 kilometriä? Aatelkaa tällänen hieno. Tässä te nyt näette sen, mitä minä vaunussa laitoin ja pääsin kulkemaan hyvin. Ahmen! Tää voi vaikka mennä. Todellakin. Sehän poksahti. Yeah.
Kyllä taas pääsee. Mä haluun 0 pyhäksi. Jee. Kuinka pieni? Arvomme seuraavat 2 numeroa. 0 ja 5. Onnea kaikille illan voittajille. Ammattitaitoinen raati yrittää saada nollille. Ois se... Ei vitsi. Tällä rivillä ei kyllä kukaan voita mitään. Muistakaa lukata sitten rengaslottoa ensi viikolla taas yhtä aktiivisesti. Hei, nää on sit oikeesti ihmiset pahat, nää montut. Muistatteko te jossain mun videolla, niin Versusta meni etujousi, kun tässä on näitä monttuja. Nyt pitää ajaa niin hiljaa, ettei vaan tuu mitään vikaa. Vaikka eihän se nyt vikalistalla pitäisi katella mitään etujousia, mutta mistä näistä koskaan tietää? Kysä, oiskohan täällä nyt, toimiskohan se jarrunen? Toivottavasti siellä ei nyt olisi enää sitä heittoa niin paljon. Toivottavasti siellä nyt ei ole sitä heittoa. Nyt mä lähden tuhlaamaan puukatsastukseen rahaa. Joo, nyt lähdetään sitten tutkimaan, että pääseekö minnekään konttorille ilman tuota ajanvarausta. Sitä nyt lähdetään tutkimaan. Mennään sinne kuukatsastukseen. Siellä on joskus aika. Siellä on ihan ensimmäinen leima käyty tähän joskus hakemassa. Käydään tutkimassa, että saisiko... Olisiko siellä aikaa? Ai ai. Kalliiksi tulee kyllä tää autokatsastus. On aika kallista toimintaa. Hirveen hintasta on, kun autolla ajaminen voi kauheeta. Valtio rokottaa rahaa ja noi vahtii ja kyttää. Teidän pitää vielä maksaa 200, että pääsette ajamaan. Se on 15.37. Näinköhän mä pääsen tänään näyttää tätä keksintöä. Keksintöä! Täshän on muuten nyt sit semmonen hauskuus, että kun tota katsastusmies oli laittanut siellä Alajärvellä, että mitä siinä tarkalleen ottaen lukee. Katotaas kohta. Katotaas huvikseen. Seisontajarrun käyttölaitteen liikematka yli 3/4. Tässä on automaattisäätö tässä vehkeessä. Tässä on automaattisäätö. Ei tätä pääse säätämään. Ja se on nyt se mun mielestä se ongelma. Eli onko tollanen korjauskehotus nyt sitten mikä tossa on, niin miten sitä säädät, kun ei siellä ole säätöä? Automaattisäätö on ja se säätyy ihan niin kuin pitää. Ja nyt käsijarrun pitäisi pitää. Mennään nyt tarjoamaan. Kyllä se voi olla, että kelpaa tai ei kelpaa. Tai kyllä ne sitten kertoo, että tervetuloa uudestaan. Näin mä oon ymmärtänyt tämän homman, että siellä kerrotaan, että... Jaa. Jäädään tähän. Hyvän tuntuset nää jarrut kyllä nyt. Oikee semmoset niinku... Paremmat ne on nyt kuin mitä ne oli. Mut nythän tietten on taas riski, että siinä on enemmän heittoa. Nythän siellä voi olla, että toinen puoli pitää enemmän kuin toinen. Käydään kattomassa. Mennään täältä, niin ei tarvitse...
ei ole enää yhtään liikennevaloa tässä kohtaa sitten. Hyvät jarrut on mennyt. Tuntuu hyvältä. Hyvältä tuntuu. Jarrut. No niin, sit mennään tänne. Olisi se kiva, kun sais taas vuoden ajalle. Kallista toimintaahan tää oikeesti on. Tuleeko tästä nyt sitten juhlavideo? Katsotaan. Nyt pitäis laulaa autoa mä katsastan. Muista varoa monttuja, ettei vaan Mersun vakiovika etujousi poikki. Näistä muuten menee etujousia aika paljon näistä merkeistä. Ei se kyllä vetänyt mihinkään, mutta ei se vedellyt viimeksikään. Ei se vedellyt viimeksikään, silti tuli hylsy. Käydään katsomassa nyt sitten. Katsomassa sitten toi tilanne. Eikö toikaan nyt osaa reunempaan ajaa? Aikaa nähnyt hiasen. Voi, nyt kannattais oikeesti rukoilla. Tää on aina sellaisia hetkiä. Nyt pitäis keksii oikeesti, jos ei tonne pääse, niin minne pääsee. Mennääs jännittää. Käydääs täällä kysymässä, mitä kuukatsastukseen kuuluu? Pääseekö tänne ylipäätään tupaan? Mikä täällä vilkkuu jotain valoja? Käydäs ihmettelemäs. Mihinkä mä lyön parkkia? Tänne reunaan kun mä laitan. Täällä on kyllä aika trafiikki. Mennään tähän näin. Eihän tää periaatteessa varmaan ota edes tänne. Ei tää ota varmaan edes tänne tupaan tätä sisälle, kun jarruasiaa vaan. Tästä mä kävin ekan leima hakemassa. Tohon Mersuun. Nyt mä oon taas. Mistä tänne mennään sisälle? Tästä. Toivottavasti tänne pääsee tupa. Nyt me juodaan täällä kuukatsastuksen pihassa, niin herkullinen munkki ja perään kahvi. 25 euroa maksaa tää kokeilu. Täältä se alkoi. Nonni, nyt mennään tällä taas. Kyllähän sen tiesi, että Mersuun voi aina luottaa.